Moi ja hei, katsokaa. Siis tänne on tullut tää päivitys ja siis miltä tää näyttää. Mitä vitsiä nää jutut täällä on. Mä en varmaan ikinä tottuu tähän. Vau. Okei. Täällä on joku tää. Täällä on nää. Tässä on joku keskialue. Tää on ihan sika erilaisen näköinen. Tää on tosi outo. Onks täällä naamoissa tai muita? Ui, tänne on tullut. Vau, okei, nää on hienoja. Nää on tosi nättejä naamoja. Nää on tosi upeita. Eli tässä videossa me vaan katsotaan tätä päivitystä. Eli tässä on joku 24 sekkaa, 20 sekkaa aikaa, mutta me vaan katsotaan tää. Sulla on joku tämmönen. Täällä ei oo mitään uutta. Okei, joo, tää on tämmönen. Täällä on jotain tämmösiä hattuja. Kaikki hatut. Okei, tää on hieno, mut joo, moikka!